Nyt jatkan Tuula Kallioniemen kirjoittamaa tarinaa, kirjoja ja kummituksia. Viides luku. Lähti lapasesta. Fisu on tehnyt sattumoisin netissä, kuinka suosittu olet, testin. Tulos on pelästyttänyt hänet. Hän on vain 45% verran suosittu. Ei siis edes puoliksi tavoiteltu. Tarkoittaako se sitä, että Fisu on yksinäinen hylkiö? Fisu ei ole koskaan ollut mikään pelle. Pikemminkin hän on hiukan ujo ja vakavamielinen. Miten hänestä siis voisi ikinä tulla huippusuosittu rokkitähti? Fisun on muututtava. Fisu googlettaa levottomana. Hän tietää, että netistä löytyy apu ja vastaus jokaiseen ongelmaan. Vai löytyykö? Netissä kerrotaan, että niillä, jotka ovat hauskimpia tyyppejä, on myös korkein älykkyysosamäärä. Onko älykäs yhtä kuin suosittu? Ja onko suosittu yhtä kuin hauska? Fisun on muututtava hauskaksi. Mutta mikä on hauskaa? Vitsit tietenkin. Fisu on testannut vitsinkerrontaa pullaan. Ehkä hänen vitsinsä ovat olleet vääränlaisia, kun pullaa ei ole naurattanut. Vai eikö pullalla ole huumorintajua? Ehkä kannattaa testata vitsejä vähän laajempaan kuulijakuntaan. Fisu opettelee vitsejä koko illan. Palvelutalon ruokalassa tarjotaan kalakeittoa. Mikä on laihialainen kalakeitto? Fisu hihkaisee niin, että hänen suustaan lennähtää näkkileivän muruja ympäri pöytää. Kukaan ei tiedä. Fisu niistää nenänsä lautasliinaan ja vastaa itse. Lautanen, jossa lukee made in, siis made, tajuatteko, se kala. Tintti pyörittää silmiään. Veteraaniurheilua harrastava papparainen tirskahtaa. Entä miksi hölmöläisten juhlissa ei tarjota synttärikakkua? Fisu kysyy ja tunkee suuhunsa kokonaisen perunan. Koska kynttilät sulaisivat uunissa. Vanha vitsi, Jakke kiljaisee ja huitaisee lippiksellään maitolasinsa kumoon. Maito valuu pullan uusille helsinkiläisille farkuille. Pulla pomppaa pystyyn ja pamauttaa Jakkea lusikalla päähän. Tarjoilija, keitossani on käsi! Möly huutaa, sillä pullan vasen käsi on vahingossa levähtänyt mölyn lautaselle. Pikkis, joka ei ole lainkaan kärryillä, mistä on kyse, nousee kauhistuneena ja huutaa. Minun vanhempani eivät salli minun osallistua kouluruokailuun, jossa tarjoillaan ihmisen lihaa. Aapeli Käki on istunut vanhusten ja soppanestorin kanssa samassa pöydässä. Hän nousee kalpeana, kun muuan mummo alkaa kertoa tarinaa maanviljelijästä, joka kuljettaa lantaa mansikoilleen. Aapeli Käki pyyhkii suunsa lautasliinaan ja kiirehtii katsomaan, mikä hänen oppilaitaan villitsee. Yleensä he käyttäytyvät aivan siivosti ruokailussa. Miksi hölmöläiset eivät jo teetä? Pamppu kiekuu röyhtäilen ja vastaa itse. Koska he pelkäävät, että teepussi juuttuu kurkkuun. Tintti kieltää Pamppua jatkamasta. Hän matkii yökkäilyn ääntä ja sanoo voivansa huonosti kuvitellessaan teepussin kurkkuunsa. Arvatkaa, miksi hölmöläinen ajeli tiejyrällä perunamaalla. Werneri innostuu huutamaan. Jotta saisi perunamuusia, sanoo Aapeli Käki ja katsoo tuivasti oppilaitaan. Kaikki vaikenevat. Tötterön suupielestä roikkuu Tilli. Apa tirskahtaa. Kuka tämän hölmöilyn aloitti? Aapeli Käki kysyy punaisena kasvoiltaan. Kaikkien katseet kääntyvät Fisuun, joka tuntee kutistuvansa ja muuttuvansa takaisin yksinäiseksi hylkiöksi. Olen pahoillani, Fisu mutisee. Lähti lapasesta. Paluumatkalla koululle Fisu alkaa yhtäkkiä pomppia ja väännellä kasvojaan älyttömiin asentoihin. Pulla tuijottaa häntä ällistyneenä. Mikä sinun on mennyt? Olet tosi outo. Outo, Fisu hölmistyy.
Tarkoitat varmaan hassu. En todellakaan tarkoita. Näytät siltä, kun olisit päästäsi vialla. Lopeta jo tuo hölmöily. Minä pidän sinusta enemmän ihan tavallisena. Fisu vilkaisee pullaa hämmentyneenä. Toisaalta hän on myös tavattoman helpottunut. Koomikon osa ei ole helppo. Ehkä riittää, kun tekee muuten vaan parhaansa. Kyllä, kyllä se todellakin riittää, pulla vakuuttaa ja tarttuu Fisun käteen pehmeällä kädellä. Jos haluat kuulla lisää Reuhurinteen alakoululaisten tempauksista, tarina jatkuu seuraavassa osassa.